la la. No niin. Riemuiten kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuutamoon, nauran kuutamoon. Koko itses puppe, ole mies. Kun Kaprin saarella näin mä kerran Chinan kauniiksi mainitun. Kauhe, Rubikon. Uhvai, ai, taito pohdet. Lorditkin hurmas katsi kauniin signoriinan. Chiina tahtoi muun. Chiina tahtoi muun. Ha,